Jymyllä on pieni uumaikä. Hän komentaa muita varsin tiukasti ja määrätietoisesti, paitsi tietenkin niitä asioita, jotka on pelottavia. Astianpesukone ei kuulu enää pelottavien asioiden listalle, mutta toki tilalle nousee muita sellaisia asioita, jotka onneksi menevät tosi nopeasti ohi. Alkuviikosta hommattiin erilaisia puruluita. Näin saatiin kaverille hieman tekemistä ja itselle työrauhaa. Loppuviikosta, kun rouva oli reissussa, kaveri osasi käyttäytyä ja antoi muutenkin työrauhan nukkumalla tai leikkimällä rauhallisesti. Nyt löytyikin kiva leikki, kun saadaan rouva haravoimaan ja koira leikkimään ja uuvutettua se. Kiinni sai. Mistäs mä nyt otan? No niin. Teillä on vahinkoja sattunut. Ja juuri oltiin pihalla. Ja noin tunnin välein ollaan oltu pihalla. Mut silti kakkelit tulee sisään. Hienosti oot siinä. Sitten jätetään punkki täältä. No siellähän on punkki jo. Se on iso punkki. Hyvä, hienosti. Hyvä. Noin. Ja tommonen punkki tuli sieltä. Hyvä. Katsotaanko me kynnet seuraavaksi. No niin, istupa sinä siinä. Joo, istu. Noin. Kynsisakset. Noin. Tuolta noin. Laitetaan toi tohon ja sitä annetaan sun. Noin, hyvä. Hyvä, hienosti. No. Niin. Lisää. Haluatko Jymykin? Sinä olit hyvin hengessä mukana. No, hyvä. Hyvä, joo. Korves kaveri. Noniin. Sitten vielä siivotaan. Näitä nyt on näitä kynnenpalasia täällä joka puolella. Tänne päin. No niin. Ja piti lähteä viemään roskapussia. Noin. Ja koira pissille samaan aikaan. No, kärpäsiä tulee tähän aikaan. Piilajan marjoja nyt ei ollut tänä vuonna niin paljon, että tässä syöt. Toivon mukaan, että sitä kärpäs sieltä. Pitäis satais vettä. No niin, ja sitten harjoitellaan solmuja. Siitä tulee se kohta siansorkka, eikö leivonpää. Nyt tulee selvästi paalusolmua. No. Tää kohta on umpisolmu.
No niin. No, hyvä. Oliko siellä rusakko? Siinähän oli rusakko. Kyllä vaan kovasti haistellaan. Joo, eli tultiin ulos pissille. Niin pihalla odottikin aika iso rusakko. Ja nyt kaveri on vähän ihmeessä, että mikä ihme otus täällä oli. Mutta aika hienoa, että tuo ei runninut perään sitten. No mitä siellä nyt